Hei kaikille ja tervetuloa. Mun nimi on Heli. Tämä on 26. tunti. Tänään opimme asioimaan ravintolassa. A restaurant. Ravintola. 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 Table for two. Pöytä kahdelle. Pöytä kahdelle. Pöytä kahdelle. Pöytä kahdelle. Pöytä yhdelle would be table for one. Pöytä yhdelle. Table for three. Pöytä kolmelle. Pöytä kolmelle. Table for four. Pöytä neljälle. Pöytä neljälle. What would you like for drink? Mitä haluaisitte juomaksi? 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 To order is tilata. Tilata. Could I order? Voisinko tilata? Voisinko tilata? Voisinko tilata? Voisinko tilata? I would like to order. Haluaisin tilata. Haluaisin tilata. Haluaisin tilata. Haluaisin tilata. A beer. Yksi olut. Yksi olut. If you wanna order, yksi olut, kiitos. Yksi olut, kiitos. Two beers. Kaksi olutta. Kaksi olutta. Kaksi olutta, kiitos. Kaksi olutta, kiitos. Big or small. Iso vai pieni? Iso vai pieni? Iso vai pieni? And so this we can answer pieni kiitos or iso kiitos. A glass of water. Lasi vettä. Lasi vettä. Lasi vettä. Lasi vettä. A glass of white wine. Lasi valkoviiniä. Lasi valkoviiniä. Lasi valkoviiniä. Lasi valkoviiniä. A bottle of red wine. Pullo punaviiniä. Pullo punaviiniä. Pullo punaviiniä. Pullo punaviiniä. Orange juice. Appelsiinimehu. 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 Apple juice. Omenamehu. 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 Pineapple juice. Ananasmehu. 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 A waiter. Tarjoilija. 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 A menu. Ruokalista. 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 Could I have a menu? Saisinko ruokalistan?
Saisinko ruokalistan? Saisinko ruokalistan? Saisinko ruokalistan? Could we have a menu? Saisimmeko ruokalistan? Saisimmeko ruokalistan? Saisimmeko ruokalistan? Are you ready to order? Oletteko valmiita tilaamaan? Oletteko valmiita tilaamaan? Oletteko valmiita tilaamaan? Oletteko valmiita tilaamaan? And it's very common to order just by saying, I would take this. Ottaisin tämän. Ottaisin tämän. And you can add thank you. Ottaisin tämän, kiitos. Ottaisin tämän, kiitos. Ottaisin tämän, kiitos. And for me this, please. Minulle tämä, kiitos. Minulle tämä, kiitos. Or mulle tämä, kiitos. Mulle tämä, kiitos. Mulle tämä. And for him or her this. Ja hänelle tämä. Ja hänelle tämä. Ja hänelle tämä, kiitos. Ja hänelle tämä, kiitos. Ottaisin lasin vettä, kiitos. Ottaisin lasin vettä, kiitos. I would like to have a glass of water. Ottaisin lasin vettä, kiitos. For me a glass of red wine. Mulle lasi punaviiniä, kiitos. Mulle lasi punaviiniä. Mulle lasi punaviiniä, kiitos. And for him a small beer. Ja hänelle pieni olut. Ja hänelle pieni olut. Ja hänelle pieni olut, kiitos. A starter. Alkuruoka. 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 The main. Pääruoka. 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 The dessert. Jälkiruoka. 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 Vegetarian food. Kasvisruoka. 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 A salad. Salaatti. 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 A cucumber. Kurkku. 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 A tomato. Tomaatti. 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 A red pepper. Paprika. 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 An onion. Sipuli. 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 A bread. Leipä. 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 Cheese. Juusto. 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 A soup. Keitto. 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 Fish. Kala. Kala.
kala, kala. Salmon, lohi, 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 lohi. Shrimp, katkarapu, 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 katkarapu. Ham, kinkku, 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 kinkku. Whitefish, siika, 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 siika. Chicken, kana, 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 kana. Grillattu kananrinta, grilled chicken breast. Grillattu kananrinta, grillattu kananrinta, grillattu kananrinta. Beef sirloin steak, naudan ulkofilepihvi, naudan ulkofilepihvi, naudan ulkofilepihvi, naudan ulkofilepihvi. So pihvi means steak. Beef tenderloin steak, härän sisäfilepihvi, härän sisäfilepihvi, härän sisäfilepihvi, härän sisäfilepihvi. And we normally use the same words as in English, rare, medium, medium well, well done. But we also have Finnish words for rare, raaka, medium, well done, kypsä. Rice, riisi, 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 riisi. A potato, peruna, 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 peruna. The French fries, ranskalaiset perunat, ranskalaiset perunat, ranskalaiset perunat, ranskalaiset perunat. And pasta is pasta, pasta, pasta. Spaghetti and meatballs, spagetti ja lihapullat, spagetti ja lihapullat, spagetti ja lihapullat, spagetti ja lihapullat. A hamburger, hampurilainen, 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 hampurilainen. Ice cream, jäätelö, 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 jäätelö. A chocolate cake, suklaakakku, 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 suklaakakku. A strawberry cake, mansikkakakku, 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 mansikkakakku. A cheesecake, juustokakku, juustokakku,
Juustokakku. Juustokakku. Ilman means without. Ilman. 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 And kanssa means with. Kanssa. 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 Hampurilainen ilman juustoa. A hamburger without cheese. Hampurilainen ilman juustoa. And hampurilainen juuston kanssa. Hamburger with cheese. Hampurilainen juuston kanssa. Hampurilainen juuston kanssa. Anything else? Saisiko olla muuta? Saisiko olla muuta? Saisiko olla muuta? Saisiko olla muuta? And you can answer, ei muuta, kiitos. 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 Enjoy your meal. Hyvää ruokahalua. Hyvää ruokahalua. Hyvää ruokahalua. Hyvää ruokahalua. Did you enjoy the food? Maistuiko ruoka? Maistuiko ruoka? Maistuiko ruoka? Maistuiko ruoka? And you can answer, kyllä maistui, kiitos. Kyllä maistui, kiitos. Kyllä maistui, kiitos. Kyllä maistui, kiitos. Could I order dessert? Voisinko tilata jälkiruokaa? Voisinko tilata jälkiruokaa? Voisinko tilata jälkiruokaa? Voisinko tilata jälkiruokaa? And could we order dessert? Voisimmeko tilata jälkiruokaa? Voisimmeko tilata jälkiruokaa? Voisimmeko tilata jälkiruokaa? The check, please. Lasku, kiitos. Lasku, kiitos. Lasku, kiitos. Lasku, kiitos. And if you want to ask, could I have the check? Voisinko saada laskun? Voisinko saada laskun? Voisinko saada laskun? Voisinko saada laskun? And could we have the check? Voisimmeko saada laskun? Voisimmeko saada laskun? Voisimmeko saada laskun? And in Finland it's typical to ask, do you pay together or separately? So if you want to split the bill, and we ask, samasta vai erikseen? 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 And you can answer, samasta, kiitos. Samasta, kiitos. Or erikseen, kiitos. Erikseen, kiitos. A man and a woman go to a restaurant. Mies ja nainen menevät ravintolaan. Tarjoilija.
Pöytä 2. Kyllä, kiitos. Mitä haluaisitte juomaksi? Mulle pieni olut, kiitos. Ja mulle lasi valkoviiniä, kiitos. Hetki pieni. Just a minute. Tässä pieni olut ja lasi valkoviiniä. Olkaa hyvät. Oletteko valmiita tilaamaan? Kyllä. Mulle alkupalaksi lohisalaatti ja sitten kanaa riisillä, kiitos. Ja mulle alkupalaksi katkarapukeitto ja sitten hampurilainen ranskalaisilla. Selvä. Saisiko olla muuta? Ei muuta, kiitos. Tässä lohisalaatti ja katkarapukeitto. Olkaa hyvät. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Anteeksi, tarjoilija. Voisimmeko tilata jälkiruokaa? Totta kai. Pieni hetki. Mitä saisi olla? 2 suklaakakkua ja 2 kahvia, kiitos. Maistuiko ruoka? Kyllä, kiitos. Se oli tosi hyvää. Voisimmeko saada laskun? Toki. Samasta vai erikseen? Samasta, kiitos. Se tekisi 125 €. Kortilla vai käteisellä? Kortilla, kiitos. Kiitos. Mukavaa päivän jatkoa. Kiitos samoin. Now let's go over this again. So, a man and a woman go to a restaurant. Mies ja nainen menevät ravintolaan. The waiter, tarjoilija. Pöytä 2. Table for 2. Kyllä, kiitos. Yes, please. Mitä haluaisitte juomaksi? What would you like for drink? Mulle pieni olut, kiitos. For me a small beer, please. Ja mulle lasi valkoviiniä, kiitos. And for me a glass of white wine. Thank you. Hetki pieni. Just a moment. Tässä pieni olut ja lasi valkoviiniä. Here the small beer and a glass of white wine. Olkaa hyvät. You're welcome. Oletteko valmiita tilaamaan? Are you ready to order? Kyllä. Yes. Mulle alkupalaksi lohisalaatti. For me as a starter, a salmon salad. Ja sitten kanaa riisillä, kiitos. And then chicken with rice. You could also say kanaa riisin kanssa. Kanaa riisin kanssa. It's the same, kanaa riisillä. Ja mulle alkupalaksi katkarapukeitto. And for me as a starter, a shrimp soup. Ja sitten hampurilainen ranskalaisilla. And then a hamburger with french fries. And again you can say hampurilainen ranskalaisten kanssa. Same. Hampurilainen ranskalaisilla. Selvä. Like, okay. Saisiko olla muuta? Would you like to have something else? Ei muuta, kiitos. Nothing else. Thank you. Tässä lohisalaatti ja katkarapukeitto. Olkaa hyvät. Here the salmon salad and the shrimp soup. You're welcome. Hyvää ruokahalua. Enjoy your meal. Kiitos. Anteeksi, tarjoilija. Excuse me, the waiter. Voisimmeko tilata jälkiruokaa? Could we order a dessert? Totta kai. Of course. Pieni hetki. Just a moment. Mitä saisi olla? Or mitä teille saisi olla? What would you like to have? 2 suklaakakkua ja 2 kahvia, kiitos. 2 chocolate cakes and 2 coffees, please.
Maistuiko ruoka? Did you enjoy the meal? Kyllä, kiitos. Yes, thank you. Se oli tosi hyvää. It was really good. Voisimmeko saada laskun? Could we have the check? Toki. Of course. Samasta vai erikseen? Samasta, kiitos. Se tekisi 125 euroa. That would make 125 euros. Kortilla vai käteisellä? Do you pay card or cash? Kortilla vai käteisellä? Kortilla, kiitos. Kiitos. Mukavaa päivänjatkoa. Have a nice day. Kiitos samoin. Thank you, you too. Tipit means tips in Finland. Tipit. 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 But you're not expected to tip in Finland at a restaurant, so you don't have to worry about that. Kiitos kun katsoit. On the next lesson we are going to have professions and we learn to talk about our job. I hope I see you soon. Bye.